Tämmöstä testaillaan nyt. Itse tekemä spintupe minoon. Nyt on. Hauki. Aha. Vähän on kiukkunen. Oh. Kahtokkehan, niin siellä on minnovi ihan kurkussa kiinni. Oho! Haakiko siellä oli? Kahtokke kuin virkke. Minä, että mikä siellä on kuin vettä kuin hullu. Haukihan siellä. Kaverilla on... Oho! On kaverilla virtto. Onpa paksu mötykkä. Ja tämä tosiaan, millä tuon edellisen haven sain, niin tämä on minun oma tekemä versio tästä mustahoppeesta. Spintupeesta. Elikkä tässä on... Tämä pyrstö on tehty hoppesta tinseleistä ja tuota... Uinti on houkuttava. Se on tämä hoppeemusta, niin... Hoppeen musta spintupeni. Niin se on tappopeli. Samaa väriä just millä otettiin se metrihaakikki. Toimii 5x5. Ei siihen voi muuta sanoa. Ui. No niin, nyt. Hienosti. Ai, mikä tärppi. Ai. Aivan mahtava. No vittu se pääsi. No ei se haetta. Mutta oli kyllä tuo vittu tää oli kyllä mahtava, tuo oli niin mahtava. Aivan mahtava. Näistä minä niinku elän. Mä oon niin mahtavia kokemuksia. Siellä on seuraava potilas. Virto näyttää ole. Nyt on hyvin kiinni. Se on hyvin kiinni, ei mitään. Mitään ongelmata. Kiukkunen tuntuu kaveri olevan. Olisin minäkin tuossa tilanteessa. No niin, uihan sinne.
kiukkunen kaveri sinne tuossa. Kiukkunen kaveri päästettiin sinne ja... Oho! Näettekö? Nyt! Sieltä. Vau! Wow. Hyppä kovaa tärppi. Ho, ho, ho! Paksu metikkä. On niin perkele syvä imasu tuo kooku, että pitää ottaa ruokahaaves. Ruokakalassi. Joo. Lopetellaan tämänkertainen kalastusvideo tähän ja tosiaan kaikki kalat, mitkä tällä videolla sain, niin sain ne omaa tekemillä mallilla, että omaa tekemillä spintupeilla, että siinä oli minnovi oli ja sitten loput oli noita spintupe fastinkkejä. Fästejä, että kyllä ne omat tekemätkin mallit toimii, että ei siinä mitään. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja palataan asiaan seuraavassa videossa.